Terve täältä Meto Campingin leiriltä. Olemme täällä Merikarvian meikäläisten UTU-työleirillä. Teemme täällä historiikkia ja leikataan elokuva, editioidaan täällä. Nyt teemme vielä Satakunnan meikäläisten uutiset ja kuvaamme ne täällä. Taiteesta työtä 5-vuotisen hankkeen viimeisen vuoden viimeinen syyskausi on käynnistynyt. Paljon tekemistä jäljellä. Yksi syyskauden päätehtävä on koota loppuraportti, mitä 5 vuoden taiteesta työtä hankkeen aikana on saatu aikaan. Satakunnan meikäläisille on tulossa paljon erilaisia tapahtumia. Eurajoen meikäläiset ja Jaana, Tiia ja Ari ovat Eurajoen markkinoilla Eurajoen meikäläisten kanssa 12.8. Merikarvian työkeskus täyttää 40 vuotta 17.8., jossa esiintyy myös kuulovammaksi bändi. 18.8. Raumalla juhlitaan 30-vuotista bluesia festivaalia ja samalla myös sekin 30 vuotta vuotisjuhlia. Kohta sinne Arilla alkaa editiointiurakka. Kymmenkunta uutta elokuvaa on tarkoitus viedä sinne. 26.8. on Porin korttelifestivaalit, jossa kuuluvammaksi bändillä on keikka. Osallisuusteatteri järjestää lukutaidon päivän ohjelmaa 8.9. YK:n lukutaidon päivänä. Kansalaisopistojen kurssitoiminta alkaa syyskuussa. Sitä ennen on vielä Satakunnan meikäläisten puheenjohtajien sekä taiteesta työtä ohjausryhmän tapaamispäivä Porissa. Näin meillä Satakunnassa alkaa syyskausi 2023. Pysykää kanavalla. Aina vaan, me leikataan. Ei huoli paina, kun lauletaan. Nyt leikataan, leikataan. Aina vaan.